Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraft-joulukalenterin pariin. Ja tänään onkin nyt vuorossa 11 luukku. Ja lähdetään katselemaan Miffelin kanssa, että mitä sieltä tulee tällä kertaa. Ja nyt tosiaan Miffeli pääsee tekemään sen, kun mä tein ton joulukodisteet tohon, mitä oli viimeksi taloon. Nyt mä jään jumiin tänne joulumaakyltin taakse. Aha, okei. Niin katsotaan, mitä siinä on. Ja siellä oli jotain kommenttejakin tullut jotain, että on niinku build battlen tapasta, mutta ei ole siis välillä. Miffeli vaan osaa paremmin rakentaa noita tommosia ihmeellisiä juttuja. Esim. Tämä, eli mikä Misteli. Sieltä tuli. Mistelihän sieltä tuli, eli nyt se pitäisi rakentaa ja siihen. Ja mulla ei ole sitellä niinku mitään hajua. Mut sano vaan. Niin, että mistelihän on se kasvi, se minkä alla voi pussailla sitten, jos joku seisoo sen alla. Joo, eli se yleensä jossain oven karmin päällä roikkuu, niin kuin itse asiassa meilläkin roikkuu tuolla keittiön ja olohuoneen karmin alla toi misteli. Eli se on yksi semmoinen osa joulun juttu. En tiedä mistä se on tullut, että miksi pitää pussata silloin, mikä on sen historia, niin en tiedä siitä yhtään se enempää. Mutta toivottavasti se ei tule muuten mitä? Meidän noiden kynttilöiden liian lähelle. Tästähän rupeaa tulla ihan kiva paikka. Ja huomenna onkin se tasan puoliväli jouluun. Eli tämähän on nyt sitten tiistain jakso. Eli keskiviikkona on sitten puoliväli 12 päivää. No se voisi olla vaikka tollanen, että toi toinen vähän roikku. Vai lyhennetäänkö tätä vähän? Niin, joo. Olisiko se noin? Sinä olet taiteilija. Sitten laitetaan ne marjat tänne. Miten sinä ne laitettaisiin? Toi nyt ei roiku missään, mutta tästä pääsee ainakin alta menemään. Vai laitetaanko se joku naru siihen? No vois siihen ehkä jostain ruskeista villasta tai jostain tehdä semmonen, että se mukamas. Niin. Ruskea on vähän sitten vähän niin kuin enemmän näkyy siinä, että mikä se on. Ehkä saa niin kuin näkyville. No. Eikä se mitään lenkkiä tonne tarvitse. Ei, se on ihan hyvä, menee liikaa muuten. No niin, oletko saat menee sekaisin. Nyt minä Miffeli mistelin alla mennään käymään antamassa joulupusu. Pus. Hyvää joulua. Mut joo, siinä oli misteli tällä kertaa 11 luukussa. Huomenna 12 luukku, 12 luukku, tasan puolessa välissä. Ja 12 ne onkin, missä se on? Onks meillä? Se on jossain, mutta missä? Erota oikein täältä, kun ne kaikki on valkoista. Missä se on 12? Onko tässä takana? Tässä takanahan se on. Joo, se oli liian lähellä. Joo, eli tossa on 12 ne. Joo, okei. Mut joo, mennään lopettelemaan tänne luukun eteen. Hienon mistelinnoksan, minkä Miffeli teki. Ja toivottavasti tykkäsitte. Ja huomenna sitten luukku 12. Ja katsotaan, mitä sieltä huomenna selviää. Mutta se selviää huomenna. Se on siihen asti. Moi moi! Moikka!